Ja tästä tulee oikein hauska DVD. Mut kannattaa ostaa tää DVD, siinä on tosi hyviä ekstroja. Mä laitan ekstroihin pornoa. En oikeesti, tai ehkä laitan, en mä tiedä. Niin mistä mä olin puhumassa? Niin, siis olin Lappeenrannassa saunassa. Ja menin hotellin yleisellä saunavuorolla. Ja siellä oli minun lisäksi yksi ainut muu sauna. Ja se oli venäläinen tyyppi, joka oli selkeästi ekaa kertaa elämässään saunassa. Sen niin kuin näkisit, se oli ihan pihalla siellä. Se yritti mennä jonnekin liinavaatekomeroon silleen, että jahas, ei sinne. Sitten se oli siellä, se sekoili muutenkin ja se oli uikkarit päällä suihkussa. Ja minä menin viereen, niin viereiseen suihkuun alasti. Niin se katsoi itseään, heitti uikkarinsa pois ja näytti mulle silleen, daa. Tässä kohti minä olisin, että haluatko se panna minua vai mikä tämä juttu on. Mutta sit se lähti pois, se otti pyyhkeen naulasta ja meni saunaan. Ja nyt minä olin silleen, että jahas, kun minä menen sinne saunaan, mitäköhän minä odottaa silleen, että jahas, no niin, vähän jännittää, että mitä se siellä nyt tekee. Niin se oli siellä ylälauteella istumassa ja se oli tehnyt siitä pyyhkeestä sellaisen huppuviittayhdistelmän, joka sillä nyt oli. Sillä oli niin kuin punahilkka siellä silleen. Sitten minä tulin sinne, pistin pefletin siihen alas ja istuin, niin se katsoi taas mallia minusta. Ja pisti pyyhkeen ensi olkapäillensä ja oli sille sit selkänsä taakse ja sit kohta se istui sen päällä, niin kuin minä istuin sen pefletin päällä. Ja se oli sitten taas sitä kaikki hyvin näin. Tässä kohti minä tajusin, että se oikeesti matkii kaiken, minkä minä teen. Et nyt minä voin tehdä pilaan. Ja mulla oli se vesi kauhean, se löyly, tai se kippo. Otin sieltä vettä ja ihan rauhallisesti heitin sinne sauna yläkulmaan paneeleihin. Ihan täysillä. Daa. Sitten otin toisen kerran ja tiputin kiukaan viereen vaan se. Daa. Ja sitten kun en saanut oikein mitään reaktioa aikaiseen siltä, niin otin sen kipon, siirsin sen tähän jalkojeni väliin, menin kyykkyyn tälleen, huljuttelin palleja siellä vähän aikaa, annoin sen kipon sille ja kävelin ulos sieltä saunasta. Eli nyt jos te näette venäläisiä, joka saunoo vähän oudosti, niin se on minun ansiota. Mä aika ylpeä tästäkin. Toisaalta minun on niin kuin myöhemmin ruvennut harmittamaan, kun minä olisin voinut tehdä ihan mitä vaan, mitä minun olisi tehnyt, niin huljutella palleja sillä, heitellä sen naamalle sitä vettä ja kaikkea jotain, tehdä jotain ihme tansseja sillä ylälaatilla, hoppa, ottaa kiukalta kiviä ja taputella niillä itteen ja ottaa kiinni sen peniksestä ja suudella sitä ja sitten antaa se kippo sille ja sanoa, no niin, sinun vuoro. Ei, mutta sitten se olisi suudellut minun penistä. Kuitenkin, no. Mutta joskus onnistuu ja se on hauskaa.